Hyvää iltaa, tuttu juttu yleisö. Meillä on tullut paljon iltaa. Kortteja, että kun meillä on täällä Suomen tyylikkäin ja korteissa sanotaan hurmaavin ja jopa seksikkäin kapelimestari. Totta kai meillä on myöskin Risto Hiltunen tuolla, mutta Matti Puurtista on sanottu, että näyttäkää nyt näin tyylikästä herraa. Sano nyt kaikille sun ihailijalle hyvää iltaa ja kiitos. Hyvää iltaa ja kiitos kaikille ihailijoille ja lähettäkää edelleen sitä postia Timolle. Sä et kuullut, mä sanon kaikille sun ihailijalles. Terveisiä äitille. Matti on kova jätkä, tuttujen kesken maukka. Mites tää lähtee? Pamauta Timo se tunnari siitä. Ei. Tämä me kova ostetaan. Jätkä. Tällä kohtaa on aina taputtanut kovasti. Ja niin nytkin. Hei Timo, Rike, hei Rike. No niin. Onko hyvät tunnelmat? Siksi tunnelimassa. Erinomainen riemu alkaa katsomaan Kittilän könkään niityillä heinätöissä. Ollaan ollut kuulla Päivikki. Joo, siellä on oltu. Tämä Päivikki on sellainen yrittäjäihminen. Ensimmäisen yrityksensä tämä pippurinen Päivikki on perustanut Leville. Vuonna 1981 Porogrillistä alkoi tämä tarina. Selvä. Tämä tarina on tosi, sanoi Lusi. Sitten mitä tapahtuu? Orkesteri. Joo. Pekka Saari, hän on Kemin poikia. Ja hän on kuulemma oikein hyvä saksofonisti. Kuvassa on Pekan bändi, patologit. Eikö? Pataglia, 8 miestä. Pataglia. Se on Pohjois-Suomessa kova sana, eli saksalaisittain Dynamite Show. Kyllä. Siinä terveisiä kaikille muillekin. Pataglia-pojille. Sitä paitsi se oli aivan hurmaava rakkaustarina, miten nämä kohtasivat ja miten se tapaaminen kävi. Kysytään hetken päästä, kun he tulee, mutta siinä istutaan kuppien ääressä. Joo, viime joulupäivänä se sattui. Mm-hmm. Tämmönen. Tämmönen sattui jo. Hullu poro oli paikka. Joo. Semmoinen kuppila. Sitten. Levin lomamajat on tässä. Eli Päivikki on ahkera yrittäjä ja se on purtanut siellä. Meinasin sanoa painanut kuin hullu, mutta ei niin saa sanoa fiksusta ihmisestä. Saako sanoa? Saa sanoa. Sanota. Se on painanut hommia kuin hullu. Siinä on sitten Päivi ja Pekan tuoreen työmaa. Taivaan valkeat. Aika hieno paikan nimi. Joo. Vanhan Savotan pääpiirteistä uudelleen rakennettu tämmöinen positiivisen ajattelun keskus. Mitä sus on positiivista edes HIV ennen? Ajatus. Ajatus. Ajatus siitä. Ajatus, kiitos Päivikki siitä. Päivikki ja Pekka, tulkaa. Olkaa hyvä. Terveisiä Pumpulin pehmeästä Lapista. Terve. Kiva, kun tulit. Istukaa alas. Kiitos. Sulla on kaikki nämä käädyt kauloilla. Omat amuletit. Terve. Käydään istumaan. Niin, nyt on pakko kysyä. Se oli niin hieno tapaaminen. Mitä hän sanoi, kun herra Pekka käveli vastaan? Niin mitä sä sanoit sille ensimmäiseksi? No, kumpi haluaa kertoa? No kyllä, mä voisin kertoa. No niin. Meillä oli tosiaankin bändin kanssa tultiin viime joulupäivänä Hulluun poron keikalle ja olin monta tuntia hänen kanssa jo jutellut puhelimessa syksy aikana ja ajattelin, että bändin kaverit saa pysyä bussissa niin kauan aikaa kuin minä käyn ensin sisään. Mitkä ne ikät ratkaisevat sanat oli? No se oli semmoinen asia, että mä menin vaan ja hän seisoi siellä joulupöydän ääressä ja totesin, että tuossa se on se nainen. Sinä olet minun. Kyllä. Mä esitin aina heti suoraan asian, että mä tulen ensi yönä sinun yöksi ja siitä saakka on ollut. Wow. Hieno tarina. Joo. Kiva. Tekniikan kaveri käski kysyä teiltä, miten erottaa uros ja naaras poron, kun niillä kasvaa samalla tavalla sarvet. Erottaako sarvista? Ei. Ihan samasta paikasta kuin ihmisetkin. Just. Mutta aika harvalla kasvaa sarvet niin kuin urokselle ja naaraalle. Niin. Purematta paras. Mutta. Joel. Niin. Mut tervetuloa. Niin, kyllä hei. Pekka, siinä oli vähän sitäkin, että meillä oli vähän vähissä ne majoitustilat. Joo. Selityksen makua. Harkittu rikos. Ottakaas. Kovasti tervetulleita. Joo. Vuosi 57 paikka on tullut. Paikkakunta on tullut. Ja vuonna 57. Turku. Niin mä sanoin tuolla. Jalopoika syntyi vuonna 57 Turussa. Nimeksi laitettiin Juha Pekka, sittemmin J.P. ja kuulemma tutut sanoo, että Pekke. Hmm. Pekke Relli. Ja Elli on tässä sitten vissiin. Eli niin, no niin, vuonna 62 on syntynyt satumaiseen kaupunkiin. Samaiseen sitiin Silja Mäkelä-niminen Princetcha. Joo. On söötti. Silja ja Pekke. Ja tässä. Sitten, tiedätkö mikä rakennus, onko sulle tuttu?
Kyllä mä oon, tiedän tämän Hangon. Mä pistän nimittäin tässä jutussa, se on ihan kasinolla. Mä oon käynyt tuolla Hangon kasinolla. Se on aika mukava paikka. Joo. Romanttisesti rakastuneena. Niin, tuossa on kivat kesämaisemat, mutta tässä ikään kuin kesää odotellessa. Niin herkkää niin sitten herkkää ollaan. Niin herkkää on, joo. Ja yleensä sanotaan, että ravatti on joku miehuuden merkki, mutta en tiedä, mitä tommonen haupitsi sitten merkitsee. Mitä lie? Tästä hei sen verran voisi kertoa tästä kuvasta, että Puurtisen Matti, meidän kapellimestarimme. Oli heidän häissä soittamassa. Arvaappas mikä oli, muistatko mikä oli heidän häävalssi, Matti? Nyt sitä kysytään sitten. Turun tuomiokirkossa. Uskomaton muisti. Annetaan Matille ruusu. Yes. Aha. Hyvä. Vuosi oli 84. Aika hyvä. 11 vuotta, Matti. On hyvä lähimuisti. Mikäs toi nimi? Jatruur. Bob. Niin. Sommar. Jatkoa jaloon. Tässä on sitten vuonna 90 syntynyt Vonkale, tämä Julius. Julius, joo. Rouva sanoi, että tällaisia vonkaleita ja sitten että kaloja on tullut kuulemma enemmänkin nostetuksi ylös, mutta yksi on vaan noita, ja sitten siinä JP:n kanssa juteltiin, että ehkä vaan rouva on tietoinen niistä muista vonkaleista. Niin. Mutta ei tämmöisiä saa puhua perheohjelmassa, mutta sekin sanottiin jo. Siinä ollaan sitten koko perhekuvassa. Siinä on Silja, Pekke, Julissa ja sitten sylissä on ystäväperheen Teemu vauva. Tämä Teemu on kyllä heidän kummilas. Ja hei, nyt seis. Tämä herra, joka tässä on ravatti, rusetti kaulassa, hän täyttää tänä päivänä 5 vuotta. Paljon onnea. Jatruur, hyvä, tulkaa Julia, Pekka ja Silja tänne. Tänne. Joo. Terve, Jipre. Terve. No niin. Kiitos. Eikö se oli Pekke? Pekke se on niin. Sanoiko se häntä Pekkeksi? Menee Jipe. Menee istu, jos sopii. Jipe. Kansa tuntee sut Jipeenä. Kansa tuntee Jipeenä ne, ketkä sattuu tuntee. Niin. Sä oot sellainen freelance. Juonnat, toimitat. Sulla on alkamassa iso urakka 3 päivän päästä. Joo, nyt alkaa tosi kova urakka ja mielenkiintoinen urakka, eli jääkiekon MM-kisat. Sinnehän lähdetään suurin odotuksen tietysti. Joo, onko laukut pakattu? On. Pidetään Suomelle peukkuja. Voitto kotiin. Hyvin käy. Hyvin käy. Kyllä käy. Selvä. Silja. No, Siljaakkus. Hei vaan. Kovasti tervetuloa. Sä oot sitä mieltä, että pitäisikö niitä vonkaleita tulla enemmänkin, kun sä puhuit siitä isosta kalasta, vai tyydyksä niihin lohiin? Kyllä, lohet ja muut kalat on ihan kivoja. Kyllä yksi poikakin on ihan kiva, mutta voisi niitä sitten enempikin olla. No niin. Vähän vähemmän hyppään siellä maailmalla kuule lätkämatseissa. Ja otetaanko me kysymyksiä esiin? Onko teillä kysymykset toinen toisilleen? Kyllä. Tehdään vaihtokaupat. Sen verran sitten, meillä on tänään, mikäs meillä on tänä iltana? Muistatko? Meillä on tänä iltana Porin Yyteri. Joo. Porin Yyteri, siitä kisailette ja ulkomaanmatkat on vaikka mitä. Vaihtakaa vaan päittäin. Porin Yyteri lähtee jompikumpi teistä ja sitten on suuri ilo pyytää lauteille elävä legenda, iso D. Danny, ole hyvä. Täällä meidän mansikkatytöt, Suonenjoen hurjat. Poskilla paistaa, että ootteko mansikka-ihmisiä kaikki suonenjokiset? Joo. Sitten oli rautavaaralaisia kanssa, eikö? Rautalapio, Rautalapio, mikä Rautalapio? Kovasti tervetuloa ja myöskin Päivikki, nyt se alkaa. Palosaari, Brandö, onko se ruotsiksi? On se. Kyllä, joo. Brandö. Onko Pekka koskaan soittanut serenaadia tai muuta sooloa saksofonilla vain sinulle? On monta kertaa. Ahaa. Muistatko, mitä se olisi vetässyt? Esimerkiksi Lapin kesä on bravuria. Se on niin upea. Lapissa kaikki kuksii nopeasti. Niin. Se on hyvä. Niin. Jatketaan jältä. Noniin, terve. Vielä kerran. Terve. Sä oot saksofoni, oikein hyvä saksofonin soittaja. En tiedä niin hyvyydestä, niin, mutta... Niin, huono itse asiassa niinkö? Ei pidä paikkaansa. Vaatimattomuus pois. Lapista kuitenkin. Niin, Lapin paras. Juu. Ootko koskaan soittanut Päivikille fonilla oikein kunnon soolot? Olen. Kahdestaan. Kyllä. Mikä on sellainen kappale, mitä mielellään hänelle fonilla soitat? No se on Lapin kesä. Se on vauhtis. Ne on molemmat kauniita meidän. Niin on se kesäkin. Joo. Ei ole turhaan tehty niin komeita laulu. Kuinka monta päivää tai viikkoa Päivikki kestää etelämenoa yhtä soittoa? Tulematta hulluksi tai haikailematta kotiin. Sitten kun pitää etelään lähteä, niin montako päivää hän siellä viihtyy? No. Koska se alkaa puhua taivaanvalkioista? Hänhän puhuu sitten aina. Niin tietysti. Mitäs heität? Montako päivää hänen pitäisi etelässä olla, että se alkaisi kaivata takaisin pohjoisiin? No
Pannatta yksi päivä. Ei se enempää. Ei enempää. Yksi päivä. Kuinka monta päivää tai viikkoa kestät etelän menoa ennen kuin alat kaivata takaisin pohjan perukoille? Arvois, mitä se heitti Pekka tuolta. Yksi päivä. Ei oo totta. Kun te lähdette reissuun, niin pakkaako Pekka laukkunsa itse vai pistääkö sen sinut tekemään sen? Pakkaa itse. Ei se sit oo oikein muusikko ollenkaan. Eli hän pakkaa itse. Pekkahan on muurarikin. Onko näin? Eli hän on rapparimuusikko. Selvä. Mitä se oli? Siellä se on viulut kuulokkeessa. Joo, tosi hyvän kuulonen oli. Onko? Mitä sieltä tuli? Se oli jotakin Mendelssohnia tai jotain semmoista. Ei tullut Lapin kesää kuitenkaan. Ei, mutta hyvä oli. Hei, kun sä lähet reissuun, tai kun te lähette reissuun, niin pakkaatko sä laukkusi itse vai pakkaako Päivikki sinun laukut? Kyllä se on sillä tavalla, että minä pakkaan kaikki. Niinhän se pakkaa olemaan. Niin se pakkaa. Nyt tulee tämmönen poliittinen kannanotto. Mikä on sun mielipiteesi aiheesta? Onko sun mielestä lakkoilu, onko se vanhanaikainen keino vai yhä käyttökelpoinen keino työmarkkinoilla? No, mä olen ite tosiaankin niin soitellut ja tehnyt kaikennäköisiä rakennushommia, muuraushommia ja tämmösiä. Niin jos siltä kautta ajattelee, niin se on, mutta... On minun, mitä? Se, käyttökelpoinen. Joo, mutta tämä ei ole minun vastaus vielä. Aivan. Vaan se on sillä tavalla, että se ei ole. Se ei ole käyttökelpoinen keino enää tänä päivänä. Aivan. Meinaat, että maailma on muuttunut niin paljon. Kyllä. Että muita keinoja. Kyllä. Niinpä. Arvaa, mitä Pekka vastasi, kun kysyttiin, että onko hänen mielestään lakkoilu edelleen käyttökelpoinen ase työmarkkinoilla tänä päivänä? Ei ole. Ei ole! Lakkoilu tai hillailu. Mm. Joo. Onko Pekka aamu äreä, ilta kireä vai täyspäivä tympeä? Pekka ei ole aamu äreä, eikä ilta kireä, eikä täyspäivä tympeä. Niin, nämä on kyllä kaikki nyt hankalia. Niin. Mut jos joku pitäisi ottaa, sä voit sitä lieventää sitä ilmaisua kyllä, mutta nouseeko hän esimerkiksi aamulla helposti? Nousee helposti. Mm-hmm. Ihan. Laskeeko hälle illalla helposti? Eikä... Niin, mutta sä sanot, voidaanko me Risto hyväksyä, että ei mikään näistä? Me yleensä hyväksytään, mutta pitääkö me nyt sitten hyväksyä? Hiltunen hyväksy. Kysyttiin Päivikiltä, että ootko sinä aamuäreä, iltakireä tai täyspäivätympeä? Mitä hän vastasi? Eikä hän ei sanonut aamuurea. Siis aamuäreä. Ootko aamuäreä, iltakireä vai täyspäivätympeä? Mitä Päivikki vastasi? No mä ei, nuo ei käy kyllä minua, ei. Yes. Hyvä! Niin se sanoo. Jätätkö heissä ravintolalaskuun päälle juomarahaa? Myös Suomessa. Ulkomailla on tapana, että joskus jätetään, mutta jätätkö Suomessa? Kyllä jätän. Se on aivan selvä asia, että jätän. Siis Pekka. Joo. Jättääkö Pekka ravintolalaskun päälle juoman rahaa Suomessa? Toiset jättää ainoastaan ulkomailla ja kotimaassa pihistellä, mutta mikä se on tuon hänen tapansa? Ei jätä kyllä. Hän väitti, että hän jättäisi. No niin. Jos tuolle sun kumppanille paukahtaisi taiteilijaprofessuuri, niin miltä alalta hän haluaisi, että se olisi? Mitä hän nimeäisi semmoiseksi spesiaalialaksi, että hän haluaisi olla sen alan taiteilijaprofessuuri? Hullujen porojen professori. Pekka. Niin. Totta kai musiikin. Niin, se on kyllä niin ilmeistä. Niin, Pekan kohdalla, koska se on hänen ihan semmoinen suuri maailma tämä musiikki, mistä mie en ymmärrä. Joo. Ikävä kyllä mitään. Mutta ei se mitään, se on niin helppo. Niin voi olla, ettei se hoksaa sitä, kun Hallikainen kysytään kuitenkin ihan päälaelleen tämä kysymyksen. Kuuntelepa. Terve. Terve. Jos sä saisit valita, minkä alan professuuri sinä olisit, niin minkä alan professori olisit? No kyllä se tää musiikki on mulle niin tärkeä. Tää oli kyllä liian helppo. Mites teillä, kun teillä käydään kovaa äänistä keskustelua ja muuta, kumpi sitä ääntä herkemmin korottaa teillä? Kummasta lähtee kovempi ääni?
Meillä on kummallakin semmoinen tasaisen voimakas ääni, että ei voi niin kuin sanoa, että kumpi olisi voimakkaammin, mutta... Kumpi korottaa herkemmin ääntä? No herkemmin. Kummalla se on herkemmässä, että nyt kohta lävähtää. No sanotaan, että minulla. Kumpi teistä korottaa herkemmin ääntä? Ehkä minä. Pekka Venäset, hän. Älä nyt rupee huutamaan. Saatto olla kyllä nyt, että ajattelin lähinnä itse työtä, enkä tätä perheellä. Niin just. Otetaanko erotiikkaa vai mansikoita? Mansikoita. Strawberry Fields Forever löytyi täältä. Terve, kuka sä oot? Virkko Suonenjoelta. Kysytäänsä. Kiitoksia. Mansikkakylään kans terveisiä. No niin, tässä tämä oli ja mitä kysytään? Tietääkö miehesi sinun ihanne mitat? Niin. Minun ihanne mitat. Kyllä hän varmaan on tunnustellut. Eli niin kuin näppituntuma on. Sä veikkaat, että sä sanot tietää. Joo, hyvä. No niin. Sieltä tuli suomenjokelaiselta kysymys. Tiedätkö Päivikin ihanne mitat? Päivikin ihanne mitta. Tiedätkö? Se on tosi vaikea kysymys mulle nyt. Nyt sun pitäisi vaan vastata, että tiedän tai en tiedä. Se on niin, ajattelin, mitä helppoa se on. No, minä en tiedä. Kansa sana. Tää kuulosti hyvältä, otetaan kerran vielä kaikki O. No, kuulemma niin monta kertaa ollut tossa kuuleet. Mut hei, nyt saat Pekka valita. Otetaanko yleisöltä vai erotiikkaa? Otetaan erotiikkaa. Sanoppa, mikä sinun mielestä voisi olla eroottisin ruokalaji? Saat keksiä minkä vaan. No, sanotaan, että nyt on eletty niin kauhean vaikeita aikoja Suomessa. Mm-hmm. Kyllä mä päätyn siihen silakkalaatikkoon. Se on niinku todella erottinen, niin kun niitä on niitä piikkejä siellä. Niin, semmoista piikkimeenistä. Tää oli hyvä. Kyllä minun mielestä sit on erotiikka kaukana. Ei ole kuule. Tää on, katsotaan löytääkö Päivikki. Melkein. Eiks vois kaksi ruusua antaa, jos tietää tää. Tää on niinku... Aihe oli erotiikka. Ja Joel Nokkelaan tyylinsä Suomen tiedon pikkujättiläisenä kehitti kysymyksen. Mikä on Pekan mielestä erottisin ruokalaji? Niitä on kaikkia. Vatkulia. Silakkalaatikko. Mistä se tämän tiesi? Ei oo totta. Nyt lopetetaan ohjelma tähän ja lähdetään kotiin jo. Siis miksi? Peruste ei. Voidaanko mä antaa Hiltunen kahta, vaikka mä lupasin? Ei me voidaan varmaan. Sä lupasit. Voidaanko? Tää on kyllä aika Eka kerran historia. Minkä lupaa sen pitää? Kuiskasko se joku? Se oli hyvä katsoja, se on sitten tää mansikka suonenpitäjän mansikka. Mansikkajoen ihmiset, jotka vaati tämän lupas. Mut sano ne miksi? Meillä on ihan oma juttu siinä silakkalaatikossa. Se on siis se palanen rapi ja kuori. Niin. Siinä täytyy olla tarina. Se on tuntemista. Upeeta. Selvä. Otetaan Pekka jalojen kysymys. Joo. Sopiiko? Joo. Tässä. Meidän turkulaiset ovat laatineet teille seuraavanlaisen kysymyksen. Joo. Kun teillä on aamiaisella, teillä on tarjolla puuroa siinä pöydällä, niin mitä sä näistä valitset? Onko se riisipuuro, kaura vai manna? Mikä sinun uppoo? Riisi, kaura vai mannapuuro? No kyllä se tuo ensimmäinen on, että se on se minun lempipuuro. Jos pitää puuroista valita, mä en yleensä syö aamupalalla puuroa, mutta jos pitää valita, näin, niin pakko. Joo, riisipuuro. Riisipuuro. Joo. Ensin silakkaa siihen ja sitten... Ei mitään. Tää ei taas kuulu siihen juttuun ollenkaan. Ei mene läpi tuo. Kulinaaristiset kysymykset jatkuu. Jalo, pariskunta Jalo teki kysymyksen. Mikä? Puuro. Kaura, niin, riisipuuro, kaurapuuro, mannapuuro. Minkä Pekka valitsi näistä? Riisipuuro. Teidän kanssa menee hermot.
ota kuulokkeen pois. Uskomaton juttu. Älä, kato, ei, nyt sä jäit sinne jumiin. Kato, nyt tulee mielenkiintoinen tehtävä. Nyt se tulee. Te olette miettineet, mitä tämä rätti tekee täällä. Oh. Se ei ollut alusasti aika mikään, vaan klassinen keikkamiehen juttu muusikkokuvioissa. Näetkö, siinä on kaksi pusun kuvaa, erilaista huulipunaa. Moiskautappas tuohon. Pusu sinä. Hän saa tunnistaa sun huulipunan paidassa. Kato, kiva, no tee se vielä. Se on vähän ihme, mutta ei se mitään. Siinä. Katsellaan näitä. Sus on taiteilija Picasso. Otetaan Pekka tänne. Otetaan Pekka kuulokki pois. Nyt lähdetään Päivikin luo. Eikö tää huulipunaa paidankauluksessa ole tuttua soittajille? Sä tulet kato keikalta kotiin. Päivikki vähän on niinku odottelee sua siellä. Johon me istuu tonne noin. Joo, kiitos. Hän niinku odottelee sua siellä ja sä et huomaakaan, niin sulla on paidankaulus täynnä noita. Mut yks näistä on oma neukon. Sano mikä. Ei olekaan, ei olekaan, koskielmeen. Tämähän on ollut aikaisemmin tämä väri. Niin on, mun nyt on. Niin. Täällä oli meikkaajat, jotka laittoi väriä. He ovat harhauttamassa. Siis tämä väri on, mitä hän käyttää, ja teidän meikkaajat on nyt harhauttamassa. Älä korota ajatus. Aivan. Mutta hei, se on tuntemista. Sä olisit tiennyt, että tämä on Päivikin. Kyllä, se on Päivikin väri toi. Mitä hän on käyttänyt tähän päivään. Pidä se leuku siellä nyt vaan saappaan varressa. Teillä oli uskomaton tahti, aivan upea meininki. Hei, 9. 2, 4, 6, 8, 9. Ja nämä vielä lupasi yhden. Hieno homma oli. Danny, erittäin kiva saada sut tänne. Kiitos, mä onnittelin tästä ohjelmasta, joka ilahduttaa niin paljon suomalaisia. Sanois, mistä se johtuu, että suurin piirtein kaikki nämä pitkän linjan muusikot, kun ne on käyneet täällä, niin aina on jollakin tavalla puhuttu susta. Sua on mahdoton ohittaa, kun puhutaan suomalaisen kevyen musiikin historiasta. Joo, se onkin vähän siitäkin, että mitä puhutaan. Ei kerrota. Salaisuus. Mutta hei, montako levyä sä oot tehnyt uras aikana? Vähän päälle 300. Vau. Vau. Aivan. Sä lähdet, se oli ekan kerran 16 vuoteen tanssilavoille, oliko näin? No joo, se semmonen halu tuli päästä vähän suomalaista tanssikulttuuria katsomaan, ja nyt mä oon päättänyt sitten hyvän orkesterin kanssa lähteä vähän katsomaan suomalaisia ja viemään tätä uutta musiikkia, jota me koitetaan nyt tehdä kovasti, niin heidän ilokseen. Mikä se on muuten orkesteri? Se on Mikko Salmela ja Cocktail, Suomen mestaruusorkesteri oikein. Terveisiä pojille, hävyttömän hyvä bändi, ehdottomasti. Ja sulla on levy tullut myöskin nyt tähän samaan tämmöistä tanssittavaa hässäkkää. Joo, me on koetettu Veikko Samuli ja Jaakko Salo ja samat ystävät, jotka teidänkin kanssa tekee töitä, niin me on koetettu löytää ajan sävel ja siellä nähtäväksi, olemmeko löytäneet. Se, mitä mä voisin evästää sua, ainoa, missä mä voin evästää, on se, että kun sä lähdet tanssilavuille, niin siellä on, ne on tämmösiä ne ihmiset siellä, kato, tämmösiä ne on. Kaikilla suonenjokisia. Pelottaako yhtään? Ei, kun ilahduttaa, kun ei tullut tomattia, eikä minkäänlaista vielä semmoista aggression odotusta sieltä päin. Kaikkea hyvää ja semmoista mukavaa keikkakesää. Kiitoksia. Hyvät naiset ja herrat, Danny. Kiitoksia oikein. Terve Silja. No hei vaan. Nonni, ootko ehtinyt täällä jo kipsata? No ei, mä nyt niin hirveästi. Itsesi. Sä oot mainosihmisiä. Joo, mä mainostoimistossa Turussa töissä. Heitäpä joku oikein hyvä mainoslause. Ei niitä niin vaan heitellä. No maksullisia. Mulla ei tullut. Mä annan sulle yhden ilmaiseksi. Pekko on pop. Se on ihan tällainen vaus. No ei. Me lähdetään leikkimään heitä. Lähdetään. Kummalle teistä työnteko on isompi ilo? Kyllä se on Pekkelle. Kaikki mitä hän tekee, niin hän tekee mielellään. Leikki pyörähti käyntiin. Onko se outoa, kun ei saa selostaa mitään, kun joutuu istumaan luurikorvalla? Kyllä selostaminen on huomattavasti helpompaa. Se on ihan totta. Sä oot tuonne moottoriturpa. Sua sanot joskus sellaiseksi. Samanlainen kuin sinäkin. Kiitos. Se on ihan hieno laji, että te pahdatte menemään sitä, mitä te näette silmien edessä ja taukoamatta. Osaatte ne jätkien niin kuin ulkonäöltä ne pelaajat, vaikkei numeroa eri näkemään, niin te näette siellä piippuhyltä ne kaukaa. Eikö se ole melkoinen jakomielitautinen tilanne? On, mutta mielettömän kiva jakomielitauti. Aivan.
Sä oot niinku lätkässä siihen. Kummalle teistä työnteko on isompi ilo? Kyllä mulle toi selostushomma on tosi iso ilo. Mä sanoisin, että mulle. Nyt tulee, kuuntele tarkkaan, veli-Matti Pajari kysymystömme nerokas Klaatia on laatinut kysymyksen muotoon. Aina kun tullaan Turkkuseen, kaadetaan viinaa kurkkuseen. No. Kuvaako tämä yleistys hyvin vai huonosti turkulaista urheilu- ja kunnallispolitiikkaa? Terveisiä vaan. No hyvä, ettei menty maskuun kuitenkaan. Niin just. Menis pullo taskuun. No menis paljon muutakin. Kysy uudestaan. Tämä oli niin hyvä kysymys. Aivan. Eli lause, aina kun tullaan Turkkuseen, kaadetaan viinaa kurkkuseen. Kuvaako se turkulaista urheilu- ja kunnallispolitiikkaa, yleensä Turun mentaliteettia? Tarkoittaa varmasti sitä, että juopotellaanko siellä ja asetun retuperällä, vai onko se jämäkkää? No kyllähän me nyt ollaan tässä kaikki tietysti saatu tämän kevään aikana kokea ja lukea, mikä on fiilis Turussa. Voisi sanoa, että kyllä, se tavallaan kuvaa. Kuvaa. Mä oon sitä mieltä, nyt on Turkua niin paljon ivottu, nyt aletaan nostamaan. Turku nousuun. Hyvä. Olen Turku. Olen aivan samaa mieltä. Kyllä. Hyvä. Turku auki. Mikko Kivisellekin terveisiä. Jaha. No niin. Heitettiin JP:lle kysymys. Aina kun tullaan Turkussa, kaadetaan viina kurkussa. Kuvaako tämä yleistys JP:n mielestä turkulaista urheilu- ja kunnallispolitiikkaa niin kuin hyvin vai huonosti? Hänellä oli aika pitkä vastaus niin, kylläkin. Siellä laulettiin kaikki kuule Varsinais-Suomen maakuntalaulut tuolla. Joo, aika perinpohjainen hän on muutenkin, kun hän jotain rupeaa selostamaan, mutta siis, että voiko se vähän vielä toi? Aina kun tullaan Turkussa, kaadetaan viinakurkussa. Niin. Kuvaako tämä hyvin vai huonosti turkulaista politiikka- ja urheiluelämää? Kyllä aika hyvin kuva. Se on siinä. Mikä kevään kuukausista on sinun mielestä paras? Mä tykkään kevästä tosi paljon, melkein enemmän kuin kesästä, koska silloin on vielä kesä edessäpäin ja kaikki ihan koska uskon. Kevät alkaa? Kyllä se alkaa. Helmikuussa? Ei ala vielä, nyt se on alkanut. Mm. Mikä on sulle mieluisin kevätkuukausi? Toukokuu. Mikä on Siljalle mieluisin kevätkuukausi? Hän heti sieltä yhden naps. Joo, Silja on kevät- ja kesäihmisiä, eli kai se menee sitten siihen kevään taitteeseen, eli kevään ja kesän taitteeseen. Eli mä veikkaisin, että se on toukokuu. Jep. Kohta se on. Sitten hipastaa taas sun ammattia. Onko jääkiekkokausi Suomessa ihan sopiva vai hieman liian pitkä sun mielestä? Ehkä se on, kun on niinkin vahvasti tässä mukana kuin minä, niin ehkä se on aavistuksen verran liian pitkä. Et vähän voisi lyhentää, että voisi olla kotonakin pidempään. Kuten se tässä ohjelman niin, alussa mainitsi. Niin, ohi menne, niinpä. Ohi menne mainitsit. Selvä, saisi olla lyhkäsen. Mitä mieltä JP oli, että onko Suomessa jääkiekkokausi, niin onko se hänen mielestä sopivan mittainen vai liian pitkä? Joo, tuosta ollaan aika paljon puhuttu. Se on kyllä aika pitkä, kun syyskuussa alkaa ja sitten loppuu vasta kevään tullut. Kyllä mä luulen, että se on hänen mielestä vähän liian pitkä. Puhutaanko teillä muusta kotona kuin jääkiekosta? Me puhutaan kaikesta muusta, mutta ei jääkiekosta. Aika hyvä. Mm. Tietääkö JP, mitä sarjaa ruokavälineenne ovat? Nimeä sun ei tarvitse sanoa, mutta kotona kun teillä on näitä ruokailuvälineitä. Lusikka, veitsi, haarukkasysteemi. Joo, ei hän tiedä varmaan nimeä, koska mäkään tiedän itten nimeä, mutta hän on meille ostanut silloin vuosia sitten. Ja ne oli tosi semmoiset kivat, että mä olin aina niistä haaveillut, mutta en ollut raskinut ostaa, mutta hän kerran räväytti ja osti ne. Nyt se menee kohta ja pamauttaa sen nimen tuolta. Niin, se voi olla jo. Tiedätkö, kun teillä on kotona haarukat ja veitset ja lusikat, niin sen sarjan nimen? Riittääkö sinulta tiedä tai et? Mä oon joskus ostanut nimittäin itse sen. Oikein tähän asti. Mutta en mä sen sarjan nimeä, ei mulla aavistusta. Meidän mainosihminen voisi keksiä tässä sille jonkun nimen, vaikka Loving Spoonful. mä toivon kuitenkin, että sä jättäisit sen keksimisen. Unohdetaan koko juttu. Joo. Onko joku laulun renkutus, jonka esittäminen, tiedät, että sen esittäminen ärsyttää Siljaa? Onko joku laulu tai ralli tai joku?
No koska Hallikari istuu niin lähellä, niin mun pitää olla hiljaa. Meillä on, tää musiikki on meillä kyllä sellainen juttu, että me oikeastaan keskustellaan hyvin paljon siitä, että miten kovaa musiikkia saa soittaa ja mitä musiikkia. Eli yleensä mä väännän kovempaa ja Silja vääntää hiljempää. Aivan. Mutta en mä pysty nimeämään mitään yksityistä. Mutta heitä yksi. Nimittäin tehdään nyt niin kuin me annettiin Heillekin mahdollisuus saada kaksi ruusua. Niin tehdään tästä sellainen. Sanot jonkun nimen ja jos hän sen keksii, niin saatte tuplaruusut. Täällä sanon silakkalaatikkovalssi, semmoista, joo. Joku yhtä mahdollista. Oltiin tulossa vasta siihen. Joo. Se pitää kyllä sitten olla joku... Silja ei tunne nimittäin hirveän tarkkaan musiikkiin noin biisejä nimeltä, että ehkä mun pitäisi sitten... En mä pysty tähän sanoa kyllä mitään. Mutta heitä mikä tahansa maailman laulu, mikä hänelle voisi tulla mieleen, vaikka Ukko Noua, koska nyt on tuplaruusut jaossa. No mä sanoisin, että keitä kahvin keitä. Tää oli hyvä! Loistava! Joo, nyt on reilu meininki, kun meillä on reilu kerho täällä, kato. Joo, meidän pohjoisen sakki, ne sai kahden ruusun kysymyksen, nyt teillekin annetaan sellainen, jos vastaat oikein. Tää on ihan yhtä mahdoton. Kysyttiin, että onko joku sellainen laulun renkutus, jota sä et voisi sietää, jonka JP tietää, että se ärsyttää sinua se laulu. Siis joku tietty kappale? Joo. Siis radiosta kuunneltuna vai hänen Joo. laulamana vai ihan? Sitä voi laulaa itse tai sitä voi kuunnella radiosta. Meillä on aika paljon erimielisyyksiä ylipäätään niin tämmöisistä laulun renkutuksista, koska mä tykkään semmoisesta rauhallisesta ja melodisesta musiikista. Hän aina renkuttaa radiosta kaiken näköisiä kappaleita ja mä pyydän laittamaan ystävällisesti radioa hiljemmalle. Mä otan nämä kaksi ruusua tähän jo valmiiksi. Riittää, kun sanot sen kappaleen nimen, jota sä ei voi sietää. En mitään, mitä hän soittaa liian kovin. Sano mitä tahansa, mitä tulee mieleen. Et ikinä arvaa, mitä JP sano kappaleen nimen. Kaksi ruusua nyt. En mä sitä sano. Arvaa. Se sanoo yhden kappaleen nimen. Nyt en mä voi sanoa äänen. Voi. No kuiskaa. Sano vaan. Sano joku toinen. Sano mikä tulee mieleen. Mikä on päällimmäisenä? Anna tulla. Ei mä voi sanoa mitä tiettyä kappaletta, koska ei se ole niinku mistään tietystä asiasta kiinni, vaan se... Tää oli niin helppo ja kahden ruusun paikka olisi ollut. Ei sä vielä, että... Ei saa vielä, sä mieti. No. Heitä vaan joku, koska sekin heitti sen lonkalta, siksi ihan koska sanoitte mahdoton. Mahdottoman kappaleen. Sano se. Suomalainen kappale. Autetaan, että Kolumbian orkesteri voisi soittaa. Ai. Anna tulla. Kappale nimeltään... Kappale kauneinta Suomea. Keitä kahvin keitintiin. Ei tullut. Keitä kahvin keitintiin. Hei, onko sulla tapana sanoa JP:lle, tiedätkö kaikilla on kaikenlaisia tapoja. Onko sulla tapana sanoa JP:lle, että tule tänne, niin tule äkkiä, heti tai nopeasti. Mikä on se sana, jota sä käytät? Mä käytän usein noita kaikkia. Vuorotellen ja erikseen ja yhdessä. Tää voisi olla sellainen joku, että kun sä nappaat sen ensimmäisen, kelaa nopeasti ne sanat läpi. Äkkiä. Äkkiä mä sanon. Kun sä sanooko Silja sulle, että tule äkkiä, tule heti vai tule nopeasti kotiin? Äkkiä, nopeasti, heti. Äkkiä, nopeasti, heti. Yleensä hän käyttää näitä kaikkia. Joo, niin sekin sanoo. Hyvintä tunnette kyllä. Joo. Nyt pitäisi yksi vaan sanoa. No jos mä nyt valitsen, niin ihan umpimähkää äkkiä, nopeasti, heti. se on se... Kyllä se on se äkkiä. Niin se on. Aika nokkelasti tehty. Eikö se ollut aika hyvä? Se oli aika hyvä. Jos mä valitsen sen äkkiä, sitten katsotaan mitä yleensä reagoi. Ai vaan. Nopeasti heti. No, leikki. Hyvä, oikein. Meillä on muuten loistava yleisö täällä. Täällä on hyvä yleisö, joo. Joo. Tähän väliin on pakko saada. Anna sun ääninäytöksä oikein innostunut. Niin sanopa meille, että Risto Hiltunen tekee maalin. Sanopa. Sen mä oon muuten aina halunnut sanoa. Sano se. Joo, Joel Hallikainen kuljettaa vasenta laitaa syöttää Koivusalolle ja Hiltunen tekee maalin! Aivan. Hyvä, tuli se sieltä. Tässä oli hauskaa nimittäin se, että kun se on ihan mahdotonta, se ei ikinä saisi maalin. eikä me syötettäisi sille jo. Onko joku asia, jonka puolesta olisit valmis lähtemään osoittamaan mieltä tai marssimaan? Ei. Ei ole mitään semmoista asiaa? Ei.
vaikka ne siirtäisi Turun Poriin, niin sua ei harmittaisi. No, kyllä se nyt iskit aika arkaan paikkaan kieltämättä, mutta ei kuitenkaan. Ei. Onko joku asia, jonka puolesta JP olisi valmis osoittamaan mieltä ja lähteä marssiin? Jonkun asian puolesta. Mm-hmm. Onko joku asia, että JP lähtisi marssimaan ja osoittamaan mieltä? Ei ole. Se on tuntemista. Nyt saat valita hei sitten Silja. Yleisöltä täällä on meidän savolaiset. Niin, mansikkaporukka tai erotiikkaa. Kumman ottais? Kyllä mä otan mansikkaporukat. Siinä. Terve. Me ei olla tassuteltu vielä. Karjalaisista. Suonenjoen karjalaiset. Kyllä, kaikki. Niin, annappa tulla. Miehesi laulunumero koulutodistuksessa, tiedätkö? Rike, ota passi täältä. Miehesi laulunumero, tiedätkö? Riittää, kun sanot kyllä tai en. Tiedän. Täytyykö perustella? Sano, mikä se oli. Ei ollut kovin hyvä, koska yksi, mitä hän haluaisi osata tehdä, niin olisi, että hän osaisi laulaa. Mutta tiedän sen numeron. Sä et kysynyt sitä. No, Terve. Meidän mansikkapitäjän Sakki. Suonenjoen karjalaiset kysyi sellaista, että tietääkö Silja sun laulunumeron todistuksessa kansakoulussa? No kyllä se ainakin sen tietää, että se oli tosi huono. Kyllä Silja tietää, että se oli kutonen. Joo. Rakkauselämä. Strawberry Fields Forever. No kyllä Strawberry Fieldsin väki on tullut tekemään kysymystä, niin annetaan heidän. Annetaan heille se ilo täältä. Kukas kysy? Terve. Mitäs kysy? Meri, sä olit lahtelaisia. Lahtelaisia, joo. Antaisitko vaimosi ryhtyä gladiattorikisäky? Se oli hauska kysymys. Kyllä, mä antaisin ilman muuta. Se oli aika hurjaa touhua. No se oli ihan hauska juttu sinänsä. Toivoisitko sä, että se pärjäisi vai että sitä oikein kunnolla muksittaisi? No eiköhän se on vähän päivästä kiinni. Selvä, hyvä. Päästäisikö JP sinut gladiattorikisaan kilpailemaan? Antaisiko mennä? Ei antaisi. Antais. No, täytyypä mennä. Me lähdetään. Hyvä. Sulla on se kysymyslappu siellä nyt taskussa niin, jossakin. Nämä meidän taivaanvalasijat. Tässä on ilmeisesti molemmille jaloille. Joo, molemmille jaloille lukee, joo. Kysymys jaloille. Aivan. Ootko semmonen yöjalka? Kysytkö tätä samaa vaimoa? Joo. Mikä on mieleen painuvin yllätys, minkä muistat yhdessäolonne ajalta? Eli te olette kimpassa kokenut jonkun yllätyksen tai mikä yllätys tahansa? No oikeastaan Silja järjesti mulle 30-vuotispileet, josta mä en tiennyt mitään. Ne oli aika... Se oli ihan hauska juttu. Sä yllätyit siitä. Kyllä. Mitä kaikkea siellä tapahtui? No, unoheta. Jatketaan. Oli hyvä kysymys. Pohjoisen porukka kysyi teiltä, että mikä oli JP:lle semmoinen mieleen jäänein yllätys teidän yhteisen taipaleen aikana? Joku sellainen, joka on yllättänyt hänet tosi kivasti. On jäänyt mieleen. Onko se yhteinen taival päättynyt jollain? Niin oli. Niin aivan, niin. joka on, kyllä. Jonka hän muistaa aina vai? Joo. Joku sellainen, joka hälle on jäänyt mieleen, että se oli tosi kiva juttu. Olisiko se joku lapsen syntymä tai... Oliko se yllätys? Monille tulee yllätyksenä. Mutta aina se on yhtä mukava kuin. Mutta joku yllätys. Se on tullut JP:lle täytänä yllätyksenä. Siis onko se joku piirre minusta? Ei vaan joku sellainen sattumus, joku tapahtuma. Joku sattumustapahtuma, joka on JP:lle sattunut. Se on tullut hänelle täytänä yllätyksenä. Ei, se on mun aiheuttama. No sanotaan, että autetaan, että vähän, että on. Sinun aiheuttama. Mikähän se voisi olla? Hän muistaa sen, se on kiva juttu. Täys yllätys. Tätä on mullekin täys yllätys. Mitä tulee mieleen? Mikä se voisi olla? Onko hän yllättänyt sinut naapurin äijän kanssa esimerkiksi? Jollakin tavalla liittyy JP:hen ja sinä oot sen hälle järjestänyt.
Joo, nyt mä tiedän. No. Joo, kun hän täytti pyöreitä vuosia, niin mä vähän juksasin häntä ja järjesti hänelle semmoisen hauskan yllätyksen. Kerro, kuka se nainen oli? Se oli se. Joo, oli hyvä. Sitten on jo sen verran aikaa, niin siksi mä muistan. Mutta eikö muuten tunnu aika kivalta, että isäntä heittää tuolta, että niin, se oli mukavaa. Niin, vaikka mä olin unohtanut sen. Mutta se oli kaunis, kiitos. Niin oli, kyllä, täytyy järjestää uusi samanmoinen pian. Otappa luuri pois. Ja nyt, kun sä lähdet lätkäkisoja selostaa, niin me pidetään ilman muuta selviönä, että sieltä tulee kultaa. Ja siksi nämä on tämmöiset kultaiset mitalit. Mutta suunnittelepa siihen Suomen lätkäjoukkueelle voittomitali. Väärät värit tässä. Aha. Piirrä toista tuolle kultaiselle puolelle. Mä ajattelin molemmille puolelle. No, no totta. Piirrä. Mä en tiennytkään. Piirrä kulta tuolle toiselle puolelle. Joel laukoo ja murjoo ja heittää. Sä oot piirtää. Tää on muuten aika mielenkiintoinen. Mitäs nää muut sitten? Täällä on kaksi valmiiksi tehtyä. Ai, siellä on valmiiksi tehtyä. No. Siitä vaan. Joo, pannaan tästä. Aurajoki joen vuo virtaamaan siihen ja... Oho. Melkein se tuli. No kyllä se alkaa virrata. Joo. Siitä se lähtee. Sanoin vaan, että tässä on väärät värit. Aha. Ei oo totta. Ei oo totta nimittäin. Se on täällä. Sä piirsit, se on niinku Suomen lippu. No se voi. Katsokko, täällä on yksi on tällainen lätkäjätkä, mut sit täällä on toinenkin Suomen lippu. Mitäs me nyt tehdään? Nythän me ollaan lirissä. Pestyi kaulaimme kanssa eikä pyhäkoulu ollutkaan. Vieras nää kaikki sinne. Toihan on muuten hankala. Se on, nyt se on hankala. Mut sä piirsit siihen se ykkösen kanssa. No se on ihan totta. Joo. Tiritompa! Otetaan joo kuulokkeet pois. Terve. Istu. Hei hei. Mitä kuuluu? Onko mennyt kivasti? Oikein kivasti täällä on. Teillä on mennyt aika hienosti. Onhan toi Jokke ollut herrasmies täällä. On meillä on mennyt niin hiton kivasti tässä. Mä vähän epäilen kyllä sitten. Kato nyt. Nythän tää onkin mielenkiintoista. Kaksi oli piirretty valmiiksi ja yksi on näistä jalon piirtämä lätkäjoukkueelle maailmanmestaruusmitalin kuva. Valitte nyt oikein, nimittäin teillä on tasapeli tässä tällä hetkellä. Mikä niistä on jaloin? Joulujuhlista jaloin, mut. Pikkujoulusta. Kontakin. Se sanoo, että hän piirtää molemmin puolin, mutta sitten se ei pistänyt sinne kuitenkaan salaista viestiä. Haista, jos se olisi siinä. Haista itse. Näissä on ykköset tai nais ja tässä on vaan se tommoinen. Toi on kyllä aika taidokas. Siinä on tähti. Kyllä mä luulen, että se on tää. Ei oo totta. Miten sä voit tietää? Se oli se! Mä uskon, että oli juttu. Mahtava juttu. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Yhtä enemmän. 10. Oli se. Kisa jatkuu. Oli. Kiitos. Näin kävi. Jalosukuiset. Yksi ruusu enemmän. Teillä on nyt plakkarissa Porin meriyyteri. Pidättekö sen vai lähdettekö yrittämään meidän ulkomaita, jotka ovat? Niin, meillä olisi Brysseliä tarjolla. Semmoinen Euroopan talouden keskus. Sieltä hyvällä tuurilla voisi löytää vaikka Manneken Bis-nimisen paikan. Sitten hyvää ruokaa tämmöinen Brysseli tarjoilee. Siellä on hirveästi ravintoloita ja eurooppalainen meininki. Olutta ja kauppoja ja kaikkea semmoista. Se on viikonloppumatka. Sitten olisi viikonmatka, meillä olisi Playa del Americas, Teneriffa, Kanariasaaret, siellä on teidän niminen vuori, yllätys, sitten sieltä löytyy aurinko ja sitten sen auringon alla on semmoista hienoa hiekkaa, jonka päällä on kiva tepattaa. Mitä teette? Eikö meillä ole se Mannekenpiis kotona? Saat valita. Kyllä me yritetään sitä matkaa. Ja lähette minne? Brysseliin vai Amerikkaan? Eikö mennä Amerikkaan kokeilemaan? Mennään Amerikkaan. Selvä. Hieno homma. Meidän pohjoisen porukka arvokkaa mitä? Te lähettekin yyterin merimaailmaa. Siinä on liput. Pitäkää hauskaa. Koskaan ei ole sanottu tämän ohjelman historia-aikana, että sitten uini ja suihkun jälkeen puhdasta tuttu juttu paitaa ylle ja alle. Ja sitten viette terveiset sinne teidän riemuliiteri. Sinne pohjoisia pelakkaa peliä. Kiitoksia. Hullu poro. Hullu poro on paikan nimi. Niin justi. Hulluun poroon lähti tuttu juttu peli ja siitä. Ota kynä siitä kätöseesi ja... Se oli Pekke eikä JP. Nyt se oli Pekke tällä kertaa. Se oli tällä kertaa.
Elikkä missä haluaisit olla uutena vuotena vuonna 2000, juuri kun vuosituhat vaihtuu? Ja nyt se tulee sitten. Sä voit täältä jo katsella, silmäillä, katsella, kuunnella kevättä, mutta elä virkamitta ja nosta sulle kynää käteen. Ja Silja kirjoittaa siitä kynällä ruksaa. Ei mitään Silja-peliä tässä vaiheessa. Joo. Hiltunen voi soittaa Cecilia. Kanarian saaret, on se ihan kiva paikka. Se on kiva se Teneriffa, siellä on niinku tää etelä ja pohjoinen. Näinkin syvältä voidaan niinku kourastaa. Näinkin jotain mainitakseen. No mitäs nyt sitten? Sä saa katsoa. Nyt saa katsoa. Missä? Ja kyllä, me haluttais olla uutena vuotena 2000 kotona. Ja täällä luki harmin paikka, täällä luki nimittäin, että olisimme mielellämme kotona. Jees! Congratulations! Hyvä! Ottakaa Ipana mukaan hei ja lähtekää te Teneriffalle, Jouko. Ja me lähdetään Kittilän könkkäälle. Kyllä, hulluun poroja taivaan valkioita kattelemaan. Hyvää viikon jatkoa kaikille, nähdään viikon päästä, hei. Yeah.